Se on kuulkaas Back to School-sesongin aika. Ja tää on ensimmäinen osa tätä kolmiosaista videosarjaa. Ja tänään otetaan ensimmäiset askeleet kohti uutta lukuvuotta, joten tervetuloa matkaan mukaan. Mä about vuosi sitten postasin Instagramiin semmoisen kuvan, josta mä olen ehkä eniten ylpeä kaikista kuvista ikinä. Niin tänään mä ajattelin ehkä uudelleen luoda tuon saman postauksen ihan pienellä sellaisella muutoksella, koska siinä kuvatekstissä haluan puhua ehkä siitä, että millainen tai kun helposti kategorisoidutaan yhden alan edustajaksi, mutta eihän se pidä paikkaansa. Tai sen ei tarvitse pitää paikkaansa, se voi pitää paikkaansa. Totta kai en mä nyt kiellä tai määritä sitä, että miten ihmisten pitäisi identifioitua. Mutta lähinnä se, että jotenkin se on yliarvostettua, jos sä edustat vaan yhtä alaa. Niin mä haluan tästä ehkä vähän sellaisen muutaman sanapostauksen kirjoittaa. Ja koska mä tykkäsin siitä mun viime vuoden kuvasta niin paljon, niin mä haluan tehdä jotain hyvin samantyyppistä. Joten siis tänään on myöskin Instagram-kuvauspäivä. Mutta mun mielestä se liittyy hyvin tähän Back to School-asetelmaan, koska just kun uusi lukuvuosi on alkamassa, niin monella on semmonen ajatus ehkä siitä, että mitä tulee opiskelemaan ja vähän ajatusta siitä, että miksikä valmistuu ja näin, niin jos sitä skaalaa katsoo liian suppeasta näkökulmasta, niin silloin sulkee pois aika paljon potentiaalisia ovia. Ja tää on se syy, minkä takia mä haluan tehdä tämän postauksen just nyt ja minkä takia mä haluan ottaa tämän myös esille tällä videolla. Pitäkää mielessä tää, että ei tarvitse olla rajoittunut niin siinä, mitä opiskelee. Voi opiskella välillä vähän sen oman alan vierestä, koska sieltä saattaa saada sit ihan erilaisia oivalluksia siihen omaan arkeen, omaan tulevaisuuteen ja siihen oman näköiseen elämään, jota minäkin täällä kovasti yritän tuoda esille. Nyt täällä alkaa olla kuvaussetuppi ready. Enää vaan pitää sitä hypätä noihin haalareihin ja yrittää ottaa se kuva. Siis mulla ei varmaan ikinä käynyt sitä, että nämä kuvat menee tolleen niinku kerralla purkkiin. Okei, ei se nyt nytkään mennyt oikeasti kerralla purkkiin, mutta siis silleen ehkä joku tollanen 15 minuuttia, jos sitäkään, niin kuin koko tämän setin tekemiseen. Musta on alkanut tulla hyvä tästä Oussa. Yes. Lisää näitä. Ja muuten nämä haalarit tälleen kesällä on ihan helkutan kuumat. Ensimmäinen juttu, mitä melkein aina teen lukuvuoden alussa, on siis ihan puhtaasti lukuvuosi-ilmoittautuminen. Koska, no, miten voi aloittaa lukuvuoden, jos ei ilmoittaudu ikinä lukuvuodelle. Eli siitä lähdetään liikkeelle. Ja tää tuntuu niin oudolta, että täällä lukee matematiikan maisteriohjelma. Siinä on lukenut niin kauan matematiikan tilastotieteen kandi-ohjelma. Ei muut kuin ilmoittautumaan. Noin, elikäs nyt on lukuvuosi-ilmo 65 € ja YTHS maksuu ensimmäiselle lukuvuoden puolikkaalle 36 ja 80 €. Elikkäs tollasen satkun verran joutuu, reippaan satasen joutuu maksaa maksuja siitä, että opiskelee yliopistossa. Tää on sellainen, no en mä tiedä, nyt se on ollut ehkä enemmän esillä toi hinta viime vuosina, kun siitä on keskusteltu paljon, että pitäisikö ylioppilaskunnan jäsenmaksun olla vapaaehtoinen ja samaten on myöskin keskusteltu tuosta YTHS-maksusta. Niin nyt se on ollut niinku puheen alla, mutta ainakin silloin kun mä aloitin yliopiston tai pohdin yliopisto-opiskelua, niin ei mulla ollut mitään tietoa siitä, että joutuu jotain lukuvuosimaksuja maksamaan. Vaikka siis eihän tää nyt ole varsinaisesti iso summa, kun jos vertaa jonnekin ulkomaille, missä sä joudut maksaa siitä lukuvuodesta niin kuin tuhansia, kymmeniä tuhansia kyseisen maan valuuttoja. Niin, ettei sinälläänhän tää on halpaa, mutta jos ainoat tulot on opintotuki ja asumistuki, niin voin sanoa, että se ei ihan hirveästi niin kuin tunnu kivalta niinä hetkinä, että joutuu maksaa vielä tällaisia yllättäviä kuluja, joita ei välttämättä ole alun perin tiennytkään. Ja nyt tuolla lentää joku kone.
Totta kai siellä lentää joku kone. Niin, mutta ensimmäinen juttu tähän systeemiin on nyt tehty. Seuraavaksi mä sitten käyn kurkkimassa nuo lukuvuoden aikataulut sen verran, kun niitä tiedän. Tiedän todella vähän, kun en ole saanut vielä sitä kirjettä tuolta yliopistolta näistä pedaopintojen aikatauluista, mutta lähinnä merkkailen kalenteriin tosissaan kaikki lomat ja milloin vaihtuu periodit ja sun muuta. Ja sit myöskin käy vähän tsekkailemaan noita kurssi-ilmojen aikatauluja, että milloin ne on ja näin. Mä tossa itse asiassa aloitin myöskin tekemään mun uutta Excel-taulukkoa. Voisin näyttää vähän tätä mun vanhaa Exceliä, niin saatte ehkä vähän kiinni, mikä tämän mun Excel-homman juju edes on. Mulla on yleensä lukuvuodelle. Nyt mä ajattelin tehdä maisteriopinnoille kokonaan yhteisen Excelin ja vähän eri tavalla. Pikkasen päivittää tätä hommaa. Käytännössä menee niin, että mulla on yksi välilehti kaikille niille kursseille, mitä mä aion käydä. Ja sitten myöskin linkkejä ja sun muuta, mitä nyt tarvitsee pitää niinku sille itselle selvänä. Ja sitten mulla on tämmönen aikataulukko. Mä siis trackkaan aikaa, että kuinka paljon mä käytän mihinkin kurssiin. Ja sitten myöskin näihin niinku opinnon oheistoimintoihin. Eli nämä kurssien työt on käytännössä niinku aktiivista opiskelua. Ja sitten nämä muut on milloin mitäkin, just esimerkiksi kurssi-ilmoittautumisia ja mitä ikinä nyt ylipäätään tarvitsee opiskelun ohella tehdä muutakin kuin sitä itse opiskelua. Taasko tuolla menee joku? Helikopteri. On jotenkin raivostuttavaa. Pilaavat minun ääniraidot. Niin tänne muut osioon tulee sitten just kurssi-ilmoittautumisia ja tentti-ilmoittautumisia ja mitä ikinä nyt onkaan sellaista, mikä ei niinku varsinaista opiskelua. Ja sitten myöskin mulla on vapaapäiville ollut tällainen, että kuinka monta niinku täysin vapaapäivää mulla on ollut ja sillai. Sitten jokaiselle periodille taas on oma juttunsa. Viime vuonna mulla oli tämmönen systeemi, että oli niinku periaatteessa 2 saraketta aina jokaiselle kurssille. Ensimmäinen sarake on niinku sen päivän periaatteessa to-do-lista sille kurssille ja toinen sarake on sitten niinku deadlineit sille kurssille. Ja sitten mulla on vielä tällainen huomioitavaa juttu, että jos on jotain muuta menoa, tuolla on ollut Aleksin aprot ja sit ja Antti Tuisku Meihem ja tällaisia, mitä niinku sit tietää, että sinä päivänä ei voi ihan hirveästi tehdä opiskeluja, niin sitten tietää vähän varautua tuossa niinku aikataulujen suunnittelussa. Ja sitten totta kai jokaiselle kurssille mulla on vielä tällaisia omat taulukot, että nämä näyttää vähän erilaisilta aina riippuen, että mikä sen kurssin juttu on, mitä siellä pitää tehdä ja esimerkiksi mulla on mun kandisuunnitelmaa täällä näin ja sellaista. Tää on niinku ollut mulla viime lukuvuonna ollessa käytössä tää mun Excel-taulukko. Mutta tällä vuodella mä ajattelin vähän, tai nyt näiden maisteriopintoihin mä ajattelin vähän päivittää tätä hommaa. Ensinnäkin mulla on täällä listattu kaikki mahdolliset kurssit, mitkä pitäisi tehdä maisteriopintoihin, mitä mä oon suorittanut jo. Tuolla on esimerkiksi muutama tällainen kurssi, mitä olisi periaatteessa voinut laittaa maisteriin, mutta ne on kirjattu mulla jo kandiin, joten totta kai mä en niitä voi suorittaa tai lisätä tänne niin kuin maisterinoppiin sitten. Sitten mulla on yhdelle niin kuin tälle ekalle lukuvuodelle tällainen kasaus. Tonne laitoin noita lukuvuoden aikatauluja jo ylös, että saan sitten täältä helposti näkyville, että milloin on mikäkin tenttiviikko ja milloin vaihtuu periodit ja näin. Toki tää todennäköisesti tulee olemaan vähän eri nyt itsellä nämä aikataulut just sen takia, koska toi pedavuosi sekoittaa tätä pakkaa niin paljon. Mut sit tonne on listattu myös noita kursseja, mitä kaikkea pitäisi ehkä käydä, tai siis pitääkin käydä tänä vuonna. Sitten mikä tulee erilaiseksi verrattuna tuohon mun viime vuoden Excel-taulukkoon on se, että mä aion listata kaikki periodit tähän samalle
pykälälle. Tuolta on lukittu noita yläriviä ensimmäistä saraketta sillä, että on helppokäyttöisempi, niin tää liikkuu vähän hassusti, jos ihmettelette. Ensinnäkin iso poikkeus on se, että mä teen töitä tänä vuonna opiskelujen ohella. Tuolla on toi mun Huom-sarake, vaihto vähän paikkaa verrattuna viime vuoteen. Nämä on niinku semmosia, mitä potentiaalisesti on tulossa. Ja se, mikä eroaa tosissaan, on se, että tänä vuonna ajattelin testata sitä, että jokaiselle kurssille on oma niinku tällainen dedis kautta suunnitelma, aikataulu. Tonne on merkannut jo noin ilmojen päättymispäivät näille kursseille. Ja sitten täällä on tää to-do-lista. Niin mä teen kaikki to-do't tähän yhteen sarakkeeseen. Mä merkkaan ne sit varmaan jollain noilla kurssitunnuksilla, että mikä on mihinkin kurssiin sidonnainen. Koska mä tajusin sen tossa viime vuonna, kun sitä oli välillä vähän vaikea tulkita, että kuinka paljon sitä tehtävää oikeasti yhdellä päivälle on. Ja se oli niinku tavallaan sellainen kompastuskivi, mikä mulla on ollut tässä Excel-taulukossa. Se selkeyttää tosi paljon siinä mielessä, että on selkeätä, mihin kurssiin ne tehtävät liittyy, mutta sitten taas kun ne on ripoteltu tonne sekaisin, niin sit sieltä ei näe sitä, että kuinka paljon, että onko se niinku edes realistista saada ne kaikki asiat tehtyä sen yhden päivän aikana. Niin sen takia mä nyt testaan tällaista uutta systeemiä. Sellainen pikku koonti tähän hommaan, miten itse aion hyödyntää tätä, koska siis se, minkä olen huomannut yliopisto-opinnoissa, on se, että sun tarvitsee kyetä suunnittelemaan sun omat ajat. Se ei toimi, jos et sä osaa yhtään suunnitella, että mihin sä käytät milloinkin aikaa ja milloin dedikset tulee vastaan ja milloin on tenttiä ja milloin pitää palauttaa esseitä ja sun muuta tällaista, niin jollain tavalla kannattaa opetella ajanhallintaa. Toki tiedän, että joku pystyy sen tekemään, että vaan niinku heittää lennosta, että mitä tekee milloinkin ja sillain, mutta itse en siihen pysty. Ehkä se haluaa vielä tähän loppuun tulla sanomaan tähän ykkösosaan, että jos oot tämän vuoden fuksi, niin ensinnäkin hurjasti onnea ja tsemppiä uuden alkuun. Mä muistan itse sen, että itteni jännitti ihan sikana se koulun alku. Joten se on ihan normaalia ja älä huoli, sä et ole ainut ketä jännittää tai kukaan innoissaan tai ketä kauhistuttaa. Muitakin löytyy. Lähinnä se, että tässä kohtaa kesää maltti on valttia. Teillä ei ole mikään kiire mihinkään. Lukekaa tarkasti, että mitä uuden opiskelijan infomateriaaleissa lukee. Ja toimikaa niiden mukaisesti. Se on oikeastaan se kaikki, mitä teidän tarvitsee tietää tässä kohdassa. Haalareiden aika tulee myöhemmin. Teidän ei tarvitse tietää, mitkä opiskelijatapahtumat on kaikkein coolimpia ja mitkä on ihan must käydä, vaan ne kaikki selviää teille myöhemmin. Myöskin kampus saattaa vaikuttaa teille tosi utopiselta ja mystiseltä paikalta. Mä en osaa vieläkään suunnistaa meidän kampuksella ja mä oon sen 5. vuoden opiskelija jo. niin, infopisteet on sitä varten ja muistakaa myöskin, että teillä on tuutorit teidän apuna. Sitten kun orientaatioviikko koittaa, niin te tapaatte ihan sikana uusia ihmisiä, te tapaatte ihan huipputuutoreita ja tuutorivastaavia, ketkä on teidän tukena siinä koulun alussa. Joten malttakaa mielenne ja kaikki selviää sitten, kun sen aika on. Mä muistan sen mun oman fuksivuoden tai sen alun, koska mähän aloitin silloin, kun korona tuli ja pilasi kaiken. Mutta fuksisyksy oli aivan huikea. Ja se oli kokemus. Se on jotain, mitä ei ehkä osaa kuvailla ihmiselle, joka ei ole sitä kokenut. Mutta myöskään älkää odottako liikoja, se voi olla ihan määrässä teidän mielestä, jos te teette siitä itsellenne tosi tällaisen utopisen, mahtavan kokemuksen, niin sitten tuutte pettymään, jos ei se sitä olekaan. Niin joo. Tässä oli tää video. Ja seuraava osa tulee olemaan sitten sisällöltään hieman erilainen. Ajattelin siinä ehkä vähän perehtyä paremmin noihin kursseihin ja toivottavasti olen saanut siihen mennessä niin tietää, että mitä mun kuuluu tehdä ensi vuonna, koska jos fuksit on hukassa, niin olen kyllä minäkin pikkasen nytten, kun on pedavuosi alussa ja siinä on niin paljon kaikkea erilaista, mitä ei ole ollut niin kuin näissä omien opintojen aikana.
niin hukassa olevaa vertaistukea on saatavissa myös täältä päin. Mutta toivotaan, että tässä viikon kuluessa tulee mullekin jotain informaatiota lukuvuodesta, niin pystyn ehkä tekemään vähän paremman seuraavan videon sitten. Kiitos kun katsoit tämän osa 1 Back to School -sarjaan ja nähdään sitten seuraavalla videolla.